Okei. Sitten lähdetään Lauttasaaresta kohti Helsingin keskustaa. Mennään testaa länsimetro. Oletteko te jätkät ennen mennyt länsimetrolla? Mä karkasin tänne jonnekin. On tää hieno! On tää kyllä. Tää näyttää ihan niinku sieltä loppuosalta metroa. Nyt meillä on kevätpörjäislehti. HP lukee täältä pari vitsiä. Heimo Toikka 3A-luokalta. Miksi Donald Trumpin ei tarvitse nukkua? Koska se on jo valmiiksi niin yössä. Mitä leikataan nään parantamiseksi? Otsatukka. Jarno, hei. No. Haluatko kuulla vitsin etanasta? Joo. Odota, se on vielä matkalla. Mulla on haaste. Menee ripsurfin päälle ja sit kun tää lähtee, niin ei käytä käsiä. Menee, kuka pääsee pisimmälle tonne? Ilman et koskee mihinkään. Sano. Tässä on niinku paana auki ja tää lähtee suoraan. Ja pysyis tonne ihan loppuun asti. Niin paljonko sulla on niinku vauhtia? Aika paljon. No niin, nyt me tullaan Ruoholahteen. Okei. Mä voin vetää. Ei saa työntää itselle vauhtia. Ei, mut pitää pysyä sen päällä kuitenkin. Oi, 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 oi! Oliko se lähtee meneen niin lujaa? Siis se oli ihan järjetön vauhti. En tiedä mihinkä asti uskaltais mennä, mutta ongelma tulee siinä, että sitten kun kuitenkin pitää jossain vaiheessa jarruttaa, niin ihan saakeli hauska. Mä luulin jo, että sä olisit rypenyt tässä. Ja siis huvittavaa oli se, että HP:hän ei ottanut vauhtia ollenkaan tossa, vaan se vaan veti metrovauhdilla. Eli joo. Sähän et niinku tehnyt ite mitään. En yhtään mitään. Jarppi on seuraavana. No niin. Hyvä Jarppi! Tulee! Hoi! Ja huomasitteko sitten, kun lauta jäi tuohon, niin mä juoksin vaikka kuinka pitkälle. Ennen kuin mä valmiina. Mä menen kuvaamaan. No niin, nythän tästä tulikin vähän haasteellisempaa. Täällä on nimittäin niin paljon ihmisiä, että katsotaan, että pääseekö Jarno itse asiassa vielä tällä välillä tulemaan. Onko latu auki? Varakaa! Ei pääkestari vetää ylitte tosta. HP äijä veitä. Niin vei, mutta tähän tässä on, että toi vauhti kiihtyy niin älyttömän lujaksi, ettei tossa ei vaan niinku pysty vetämään yhtään pidemmälle. Ei niinku millään tavalla. Tosiaan me itse ei annettu yhtään vauhtia, vaan se vauhti tuli siitä, että kun laudassa on pyörät alla ja metro kiihdyttää, niin sitten vaan niinku otetaan se metron vauhti. Nyt onhan meillä syykin, miksi me lähdettiin isolle kirkolle, nimittäin me halutaan tehdä roudarihaaste täällä. Jossain. Joo, me ollaan aikanaan tehty tää HP:n kanssa. No silloin mä voitin, eli tän päivän kisan aihe on se, että Jarno voittaja vastaan, eli se on me. Mut me tarvitaan tähän pikkusen apua ja mä luulen, että ensimmäisenä lähdetään kysymään infopisteestä. Nehän tietää kauppakeskuksen kaikki asiat. Infopiste! Nyt hei! Asiakaspalvelu, customer service. Me tarvitaan palvelua. Moi! Moi! Saaks teiltä kysyä melkein mitä vaan? Melkein. Kato, kun meillä olisi sellainen haaste, että me tarvittaisiin apua. Haluaisitteko te teipata meidät tuoliin kiinni? Haluan. Kai se käy. Kai se käy. No mitä sitä parempaa niin kuin työajalla tekis, kun teippaa nuutsoneita penkkiin? Tiedätte, messissä on... Joo. Uus, totta, asiakaspalvelu. Kyllä. Hyvä. Tässä pari tuolia. Mä käyn tuolla, kato. Se on terassi tyhjänä vielä, mä käyn nappaas pari. Mehän palautetaan nää sitten. Nyt meillä on tuolit. Moi, mä oon muuten Jarno, hei. Moi. Moi. Marja. Marja. Marja, moi. Moi. Hei. Jarno. Emilia. Emilia. Hei, puuhapussista löytyi tänne teille teipit. Teille on yksinkertainen. Jarppi ja Jarno istahtaa tuohon tuoliin ja laittaa kädet tonne käsinojille. Ja sen jälkeen te teippaatte kädet kiinni ja sitten vartalon kiinni tuoliin. Allerginen tuollaiselle teippiliimalle, että hellästi. Eli tiukasti. Joo. No, saa ruveta varmaan teippaamaan. Saa ruveta teippaamaan. Tää on niinku, tää selkeästi otetaan tosissaan tää kisa. Tää jättää löysää, että tuo veri kiertää. En muista, että kuka oli HP meitä teippaa silloin toimiston tytöistä, mutta niin. Nyt mennään aika tiukalle. Nyt lähtee jalkahomma. Sillä on niinku panttivankeja teipataan, niin täällä on sellainen lähestyminen. Ootko Emilia aikaisemmin niin päässyt teippailemaan ihmisiä tuoliin, nimittäin onnistuu aika tolleen luontavasti. Mä luulen, että se on työhaastattelussa, kun hakee tänne asiakaspalvelua.
palveluun. Asiakaspalvelussa voit myöskin nähdä, että se osaat teippaa. Täällä on kyllä niinku tällainen pankkilanko, mutta Jarppi niin... Mä oon paljon liiristän kanssa. Täällä on sellaiset teippaukset, ettei tänne niinku pysty yhtään mitään. Ei mitään toivoakaan, että Jarppi pääsee tuolta olla. Jarnolla näyttää siltä, että voi olla niinku pikkumahdollisuus, mutta muuten ei niinku mitään chanssiä. Silloin aikaisemmin täytyy tätä tulla asiakaspalveluun ja pyydetään, että me köytetään kiinni. Pistä tuota Jarnollekin vähän käsiin lisää, koska tää on ihan tällainen. Tää lähtee nyppäämään. Tää toisi sen kerran veri. Siis sinnekin voi laittaa vielä saman verran lisää. Älä arvostele keskeneräistä. Oho! Miten tää voi tuntua tällä lailla? Tää niinku, ottaako se kiinni noihin niinku ihokarvoihin ja sit se vääntää vai? Ottaa. Ei, kyllä ei mulla ottaa sua teippiä. Moi. Moi. Miltäs toi näyttää toi jätkien toiminta? No, normaalilta. Normaalilta, no niin, eli tavallaan ihan normaalilta olla, mitä ihminen voi kauppakeskuksessa tehdä. Kyllä. Olitaanko sillä, että koko rulla ja sit se on niinku siinä? Kato, nyt oli niinku. Ei. Kato, ei. Erittäin nerokas idea, tosta ei pääse mitenkään. Alan olen vakuuttunut siitä, että Emilialla niin ei ole ensimmäinen kerta, kun teippaa ihmistä tuoliin. Tai sitten tietää todella hyvin, että miten tosta pitäisi päästä irti. Ja nyt estetään kaikki mahdolliset keinot. Ei sitten mitään toivoakaan päästä tuosta irti. Hei, kumpi teidän mielestä voittaa? Tässä on siis kato kisa menossa, että kumpi pääsee eka irti tuosta penkistä ilman apua. Kumpi vie tänään? Jarppi vai Jarno? Kyllä mä sanoisin, että Jarno. Joo. Paitsi, että sinne tulee nyt nilkkaa. Nilkaa ympäri semmoset teipit, että kummallekin se tulee sattumaan toi. Joo, mutta selkeästi meillä on siis ilmassa suuren urheilujuhlan tuntua. Hetken päästä, kun teipit on tossa niin kun saat rullattua, niin sit päästään aloittaa. Mun veikkaus on se, että kumpikaan ei pääse irti. Tai no jos niin, pääsee, niin sattuu. No pihan me päästään selvittämään. Rullaan on tehty. Meillä on tullut yleisöäkin tänne siis aika mukavasti ja tästä kaikki ohimenevätkin pääsee kurkkailemaan tätä mielenkiintoista kilpailua. Eli säädäshän on sellaiset, keksittiin tässä matkalla, että ennen kuin saa ruveta vapauttamaan itteensä, niin pitää penkillä päästä pyörähtämään 360. Noniin. Maria ja Emil, että voitte saada paikalleen valmiit, että 3, 2, 1, 1. Valmiit. Nyt. Hyvä. Mun sormet tuolla välissä. Mihinä välissä? Ai, älä tuu sieltä nyt! Käsi on täysin pää! Mitä sä yrität? Ai, sulla on jalka irti jo! Yritätkö se kaataa mua? Tää mä luulen, että mä justiin lähtin itselleni vaan aikaa. Mä en voi tosta mitenkään. Joku nostaa mut ylös. Ei. Kuka auttamaan nyt siellä yleisöstä? Hei, kuka auttaa? Kato. Nostaa tätä alempaa. Eli niinku nostakaa. Te mitä nostaa tuota alempaa. Tai kääntäkää eikä näin. Just sieltä pitäis. Yes, yes, kiitos. Tää pitäis saada niinku äänirata. Hyvä! Tää on vähän niin kuin tennismatsi olis. Tuo ähinää puhina. Hienosti menee. Vanha Houdini temppu kato. Puhtu puhtu. Oi. Hei! Mitä ihmettä? Mitä Jarpi voi olla tossa vaiheessa? Mitä se sait tuo? Se on melkein vapaa kuin. Se on melkein. Oi! Sorry! Moi kaikille siellä ylhäällä kans, hei. Moi. Tää käsi ei lähde, kun täällä on peukalo. Sehän tos on. Toinen lähti, se luiskahti vaan. On mulla jalka vielä, Jarno. Sulla on täysin mahdollisuutta. Tää Jarppi on vapaa. Niin, Jarno. Undefeated. Siis se oli tuskallista olla siinä näin. Kun ei saanut sormia irti, niin tuli ihan sellainen niin paniikki, että
jos tähän jäis. Hei, tota niin, kato sellainen homma, että niin, niin mun pitää nyt lähteä. Lompakko olis vielä toi toisella puolella. Tortittu. Noin. Mä pääsen irti. Mä voitin, mä käyn tarjontelin jäätelöt. Pidä sä Jarno tuota asiakaspalvelua pystyssä. No, tota, nyt olis asiakaspalvelu auki sitten. Tervetuloa, täältä löytyy. No niin, ei mitään, työn ilo. Katsotaan. Tuu sä tänne vapauttamaan mut! Tai mä oon täällä koko viikon ensi lauantaihin asti nimittäin. No, ensi lauantaina sä näet, onks mä vielä täällä, koska uusi video taas jälleen kerran aamukello 9. Pistä kanava tilaukseen, jos et oo jo tilannut, ja kiitos, että katsoit tän videon jälleen. Joten me nähdään. Moikka!